Rikehän se tässä taas olisi, morjesta vaan. Se olisi taas uuden sisällön aika YouTuben ihmeelliseen maailmaan. Kuten kaikki varmasti on havainnut, mulla on tämmönen videosarja, missä testataan mun kotikaupungin eli Kouvolan kebab-ravintoloita ja kebab-ranskalaisilla valikoitu sieltä annokseksi. Ja tänään on taas uuden testin aika ja me olemme päässeet testissä itse asiassa osaan 20. En tiedä monta osaa tässä tulee, mutta 20 on nyt täynnä. Tämmönen nyytti tuli tuolta. Puudoran lähetti toi. Pieni hetki. Jees, se on yllättävän vaikea operoida yhdellä kädellä. Otin tuon pussin nyt tuosta. Vex. Eli tämän päivän arvosteltava ravintola on siis kreikkalainen ravintola Gyros, joka sijaitsee ihan keskellä Kouvolaa Salpausselän kadulla, Kouvolan kirjaston vieressä. Mä oon varmaan ehkä kerran käynyt siellä aikaisemmin, mutta en ihan hirveästi siitä mitään muista. Joskus ollaan, on hakenut vaan sen purkin tzatzikia, mutta kerran on syönyt ihan annoksen varmaan kebab-ranskalaisilla. Tästä on joitain vuosia aikaa. Mutta tää on tosiaan semmonen, mä luonnehtisin varmaan kebab-pizzeria kreikkalaisella twistillä, että onhan siellä kaikkea kreikkalaista tzatzikia ja gyrosta ja tämmöstä. Mutta tuota, normikebut ja pizzat löytyy listalta. Mut joo, tässä on heidän kebab ranskalaisella hinta oli tuolta Foodoran kautta 10,5 €. Mä en oo itsekään vielä avannut tätä annosta, niin katsotaan. Oho! Jaaha. Nyt on kyllä persoonallinen. Tuolla on jotain yrttejäkin. Lihan alla. Jaa. Mitäs toi on? Tämähän muuttukin mielenkiintoiseksi nyt. No niin. Katotaas. Ai ai ai. Ranut on tossa päällä. Ne on valitettavasti ihan raakoja. Nää on ihan alikypsentyneitä. Maku on sinänsä ihan hyvä, mutta näähän on tämmösiä. Ja tää on kuitenkin, tässä oli nopea toimitusaika. Ja näkehän se nyt tuosta väristäkin, että nää on tämmösiä. Tommosia. Ei hyvä, kuulkaas. Mutta otetaan tuosta dipattuna yksi. Tässä kulmassa tämä iso valkoinen lammikko tätä kastiketta, niin tämä ei ole ilmeisesti tzatzikia, mutta on hyvin siihen suuntaan. Tässä on runsas valkosipuli tai jugurttipohjainen. Tzatzikissa on, siinä on kurkkua, kreikkalaista jugurttia, kurkkua, valkosipulia ja minttua. Hyvin voimakas valkosipuli. Mutta on tää niin kuin, sanotaanko, että tämä on kaikista persoonallisin annos ehkä tähän mennessä tässä sarjassa. Tossa tosiaan nyt mä lähden tämän lihan kimppuun, mutta käydään vielä. Siellä on niinku, näyttäisi olevan kahta kastiketta, tuommoista oranssia ja sitten vaaleampaa. Ja tuossa on noita rehuja, jotain persiljaa, jotain yrttiä se on.
mielenkiintoinen. Mutta täällä on siis ilmeisen paljon tätä, siis ranuja on tosi vähän. Joo, tää on koko, siis lihaa on paljon. Joo, ei tää toivo vielä niin kuin menetetty ole periaatteessa. Liha on rakenteeltaan semmoista karkean irtonaista, aika jämäkkää kuitenkin. Suutuntuma on runsas. Toi oranssi on joku makeaan kääntyvä kastike. Itse salaatti on ihan perus. Siinä ei mitään ihmeellistä ole. Toi salaatti maistuu vähän, tässä ei ole niinku sipulia, mutta onkohan leikattu samalla puukolla, se maistuu vähän sipulille. Se ei ole ehkä kovin hyvä, jos ei ole sipulia. Niin... Joo. Mielenkiintoinen sanoisin kyllä. Otetaan tuota jogurttikastiketta tuohon. Mä sanoisin, että olen maistanut parempia lihoja kuin tää. Mutta tää kuitenkin toimii ihan ok. Tai keskivertoa paremmin. Ihan siis hyvä suoritus. Ranut on valitettavan kyllä alikypsentyneitä. Ja niitä on aika vähän. Olisi saanut olla vielä ranujakin vähän enemmän. Mut lihaa on kyllä. Lihan määrästä ei voinen valittaa, että se on ihan jees, se on ihan jees. Tuommoista vielä jos zoomataan ihan siihen. Nyt joku nälkäisenä kattoo. Mut joo, kyllä tällä nälkä lähtee tai siirtyy. Niin mä syön nyt tätä annosta ja annetaan sitten loppuklousaus. Joo, se olisi kreikkalainen ravintola Gyroksen kebab ranskalaisella taakse jäänyttä elämää. Olihan mielenkiintoinen annos. Miten mä nyt lähtisin purkaa tätä? Jos me nyt aletaan tuosta lihapolitiikasta käymään läpi, niin liha oli jämäkkää, iso palaa siinä, lastuu, suutuntuma oli hyvä. Lihassa oli oranssi ja valkoinen kastike, mutta liha oli kyllä aika voimakkaan suolasta ja mausteista, niin ne kastikkeet ei oikein nyt päässyt siinä iloittelemaan millään tasolla. Se oli hieman semmoinen makeammakunen se oranssikastike mun nähdäkseni. Liha oli sinänsä ihan hyvän makusta, kuten sanoin, niin oli aika suolasta, mutta ei toisaalta liian suolasta. Ihan hyvähän se on, että ruoka maistuu. Maistuu. Ja toisaalta se toimi ihan hyvin, kun siinä oli tosiaan se tzatzikin kaltainen jogurttikastike siinä kulmassa, johon sitä pystyi dippaamaan sitä lihaa, niin se jogurttikastikkeen semmoinen pehmeys aika mukavasti balansoitti sitä melko suolasta lihaa. Liha oli ihan älytön määrä versus ranut. Siihen kiinnitettiin huomioon, että ranuja oli aivan älyttömän vähän. Siis ikinä ei ollut noin vähän ranuja. Toki liha on varmasti se kallein raaka-aine, niin hattua pitää sinänsä nostaa, että
lihaan oli panostettu lihan määrään, mutta ranuja olisi voinut olla ehkä himppusen verran enemmän, että ne loppu vähän niin kuin kesken. Mutta jos tuo lihaa nyt lähdetään niin kuin antaa jotain arviointia, niin se oli persoonallinen, siinä oli niitä yrttejäkin päällä, tai yrttiä, ilmeisesti persiljaa, mutta se nyt jää vähän, se oli vaan niinku koristeena siinä lähinnä. Niin liha oli hyvin ja se oli jämäkkää mausteista. Mä antaisin lihalle 3.75-5. Se ei kuitenkaan yltänyt ihan, se ei ollut ihan niinku mun semmonen niinku makunystyröille. Se oli vähän niin kuin liian yksulotteinen tavallaan. Se suolaisuus jyräs vähän liikaa. Ei silleen, että se olisi ollut syömäkelvotonta tai pahaa, mutta vähän niin kuin se oli siinä kinhaal. Mutta jos nyt ranuja lähdetään läpikäymään, niin ranut oli epäonnistuneita. Ranuja oli vähän. No sinänsä tässä ei nyt käy paljon. Käydään sitten sitä hintalaatua ja kokoa vielä siinä myöhemmin, mutta ranuja oli vähän. Mutta ennen kaikkea ne oli siis alikypsyneitä. Niitä ei ollut valmistettu loppuun asti, niin siellä ei ollut mitään rapsakkuutta. Maku nyt oli ihan ok. Siinä oli joku perussuola, ehkä hento grillimauste. Mutta ei nyt kyllä kovin häävi suoritus. Mä annan ranuille arvosanaksi 1.55, koska ne oli epäonnistuneita. Salaatti. Mä puhuin siitä, että leikattu jollain sipulisella veitsellä. Ei se niin mennyt. Määhän vasta tossa, kun mä aloin analysoimaan sen edellisen klipin jälkeen, niin siellähän oli keltasipulin paloja joukossa. Mä en tiedä, että toimiks ne ihan tuossa salaatissa, mutta salaatti oli semmonen 3.5. Se oli kuitenkin pressiä ja sinänsä ei mitään hirveän pahaa. Annoksen koko oli hyvä, mutta annoksen koon tasapaino oli huono. Eli ranuja olisi saanut olla enemmän. Toki nyt joku, että lihaa mahdollisimman paljon, mutta ranuja ei edes niin kuin hivenen enemmän. Siis mä tarkoitan, että lihaa pitää olla, mutta vähän enemmän ranuja. Mä annan annoksen koolle 3.75. Jos olisi ranuja ollut enemmän, niin olisin antanut yli 4, mutta siinä tasapainon puutteesta niin vähän miinusta on. Hinta-laatu Foodoran kautta 10,5. Ihan jees, perus hintataso nykyään alkaa olemaan Kouvolassa. Alkaa sinne kympin toiselle puolelle menneen nämä hinnat. Niin ei sille minkään voi, inflaatio yllää. Mutta mä annan hinta-laadulle 3,5. Mä annan kouvolalaiselle. Tämä sijaitsee siis Salpausselän kadulla Kouvolan kirjaston ja teatterin välimaastossa ihan Kouvolan keskustassa. Varmaan semmoinen 7 minuutin kävelymatka, jos sitäkään, niin rautatieasemalta, että ihan siinä ytimessä. Niin annan arvosanaksi kouvolalaiselle Gyrokselle, kreikkalainen ravintola Gyrokselle, heidän kebab ranskalaisilla, niin 3.5. Käykää testaamassa, siellä on kreikkalaista menuuta ja kaikkea tämmöistä, niin ihan kuitenkin voin suositella, että käykää testaamassa. Mutta nyt mun käsi väsyy, niin katsotaanko seuraavalla kerralla, mitä testataan ja mitä aiheita. Mutta kiitos, että katsoit tätä videoa ja nähdään taas. Moi!